Huikea matka on tullut tehty. Pikkasen vaikea puhua, kuten huomaatte. Raami itse asiassa osoittanut aika mielettömiä asioita. Moneen päivään ei pystynyt edes kävelemään ja seisomaan. Crew nostanut satulaan. Hoitanut mun jalkoja, mitkä on aivan karmeessa kunnossa nyt kun kattelee näitä. Aivan turvoksissa. Mulla on iso varpaat tulla lähdössä. Koko ajan pois. En tunne mitään noissa jalkaterissä. Ihmeelliset ihminen pystyy pyörittämään jalkoja. Ei pystynyt kävelemään, ei pystynyt seisomaan. Sadosossi, ongelma. Nyt oli oikeastaan ensimmäinen päivä eilen, milloin ei tuolla niinku tuntunut. Vatsaongelmia niin edelleen. Nöösi on hoitanut kyllä hommansa niin käsittämättömällä tavalla, kuten muutenkin koko crew. Ne on mahdollistanut tämän, että päästy näin pitkälle. No, monta kertaa aivan taatusti ollut lopettamassa. En muista niitä hetkiä, mutta niin siinä on vaan käynyt. Et crewlle ihan mieletön kiitos, että mä oon pystynyt niinku pääsemään tänne asti. Yksin ihminen ei pärjää, ei pysty niinku tekemään sitä juttua. Kun niinku ihmisyys ja semmonen kaverin jeesaaminen oli ihan käsittämätöntä. Huikeita juttuja, mikä on osoitus siitä, että miten Kuutamolla sitä on ollut. Eilen varmaan joskus, se oli 88 mailin etappi jossain, tulen ties missä mentiin. Älyttömiin ylämäkiin, todella kovin alamäkiin. On oppinut laskea niitä täällä. En pelkää yhtään enää alamäkeä. Se oli varmaan illalla siinä 19 pintaan tai jotain. Koko päivä täydessä porotuksessa. Varmaan semmonen 110 Fahrenheit ollut siinä. Ollut tietysti ice jacketit ja... Tai ice jacketia ei eilen tarvittu käyttää. Mutta sitten oli tää kuuluisa Ice Snake, mikä sai ihan kyllä uudet ulottuvuudet. Se oli eyeballsit nykyään. Niin sen verran heiluu tuossa niskassa. Niin tuli sitten RVlle ja rupesin tuossa sohvalla, kun mun ruvettiin syöttää ja hoitella ja muuta. Ne nauraa aivan hysteerisesti ja ikkusekasti sinne. Niin mä ihmettelin mikä on. Ja mä kerroin, että tuli nähtyä postimies. Se oli tulossa koko aika. Postman oli tulossa ja mä en uskaltanut kertoa siitä, mitä postimies teki. Se jutteli Palonallen kanssa. Nämä kaksi asiaa siinä oli jotain. Palonalla oli sitten tämmönen joku teletappi-aurinkohymyillä. Se yritti houkutella postimiestä ottaa, mutta ei vielä postimies ei päässyt. Mä jotenkin pääsin semmosesta yli sitten. Tämä osoittaa vaan se, että miten aivan pihalla sitä on ollut. Ja se on niinku huikeeta, että silti pystyy menemään. Välillä ihmettelen, että miten sitä tekee. Niin se vaan menee. Upeita ihmisiä on ollut katsomassa. Kansasissa esimerkiksi, jos kaveri hyppi täysin semmoisen pick-upin luona, oli pysäyttänyt autonsa ja siellä huusi Finland, Finland, Finland. Good old days, Finland. Siinä oli jotain hienoa, että Suomen väreissä kun painettiin siellä, joku kaveri oli niin innostunut niin tästä suomalaisuuden jutusta. Että ilmeisesti siellä oli vähän niin kuin Facebookissa sun muualla niin ruvettu seuraamaan asiaa, että joku urpaali vetää tuolla niin viimeisellä voimillaan. Ja samaten on sitten tuolla Time Stationin porukat kattonut sen eilen muun muassa semmoisen aivan upean lahjan. Edelliset Time Station numeroa en tiedä enkä muista, mutta siinä oli pyörän kuva. Nyt ei ole valitettavasti nekki kaulassa, mutta tuun pitää sitä kyllä ikuisesti lahjana. Siellä oli pieni pyöräilijä ja sitten oli tämmöiset 4 Leafsia roikku siinä ja aivan mielettömiä ihmisiä. Joka paikassa sitten tultiin syöttämään brownia ja pizzanpalaa ja muuta ja kyllä mä voin kertoa, että kyllä maistuu. Tosi upeeta. Ja mikä muilta racereilta oikeastaan, niin aivan upeat, varsinkin tiimiläiset ymmärtää niin tämän soolojutun, niin tietää miten kovaa se on. Mä kuulin tuossa oma tiimi, että niin ihmettelee, että heistä ei olisi tohon ollenkaan. Se on erilainen laji ihan selkeästi, tehdään erilaisilla ehdoilla sitä hommaa tässä soolopuolella. Ja upeimpia kohtia ehdottomasti mun niin tässä koko jutussa on ollut, kun
ajoin moottoritieltä, hyvä tailwindi oli todella nopea, en muista paljon oli nopeus, matkanopeus todella kova. Hyvässä ajopositionissa oli menossa siitä. Sitten siihen lipuu kaveri, ensimmäinen 8 hengen miehistön kaveri, todella timmissä, kropassa, pisarakypärä päässä, vetää siihen, kattoo mua, tosta noin sanoo, hello brother. Huikeet. Ja ollut niin mieletön kantaa Suomen lippujen värejä. Monta kertaa crew leapfrogin aikana, siinä edetään pikkumatka, niin se on Suomen lippu heilunut. Mä oon nähnyt sen ylämäen päällä. Mä oon aina päässyt sinne ylös. Väri antaa selkeästi voimaa. Tiimi on huutanut, tehnyt kaikkea pientä källiä. Kertonut tuossa on 8 mailia jäljellä. Itse asiassa varmaan on niin 38 mailia. Tai sitten ylämäessä heti tulee niin kulman takana parin mailin päässä on. Sitten kun sitä on kysynyt paljon matkaa, kun on 7. kerta johtaa pari mailia, niin pikkasen huomaa, että mä oon kusetettu kuin niin monta kertaa näissä jutuissa. Mutta ei haittaa, koska aina on päästy eteenpäin. Hyvin paljon semmoista mielen juttua tuossa on mukana. Mä toivon, että olette päässyt vähän maistelemaan, kun olette seurannut Facebookissa ja muuta spekuloineet, että millaista tää on ollut. Tullaan tekemään tästä niin pieni leffajuttu. Tiimi ja se Tomppa, joka kuvaa tätä parhaillaan. Ihan älyttömän suuri kiitos. Thank you, Tom. You will do film for this. We'll see what kind of it is. And yes, okay. And my US fans, when I heard that you are watching me and follow me, my fight, and I have gotten so much energy and power from you. You don't understand what kind of it is, because I'm so ordinary guy. And I get help from you. And it's so proud to be in Finnish guy from Finland. And I hope that you have understood a little bit Finnish mind, what kind of person we are. We can do things if we want, and mostly we want. And sometimes it's very, very crazy what we do. And what we do is also we laugh a lot, as my crew and you have mentioned. I'm tired, but still we found some positive thinking from everywhere. Just like postman hallucination and a little bit warm sun guy who talk together, and that hallucination was so crazy that I didn't tell those guys to my team, because there was check that you are so crazy now, take off. But I didn't tell them, just laughing. They was wondering what's going on. But today I told them, and we have a lot those little postman and big sun bear talking together. And okay, I hope you get funny events and follow my race. It is empty now. We are Mississippi River. We have done Tour de France period. It's over 3,000 kilometers. Miles is something you can calculate it. And if you think what is Tour de France, it's 21 days, 3 resting days. There are 200 about bikers in every year who do it. But think about how hard is RAM. This is 35th
3.5 RAM this year, and only 300 individual person has done it before, and it's less people. Those guys and ladies are amazing. Many have tried just like you. I am, but I'm happy. You don't believe I am not the final, but I'm so happy. I learn a lot of my mental, my head, and it those moments to be in saddle is, I can't explain it. I can't explain it. Perhaps my crew tell many things what we did. All right, now I can say bye bye, my fans.